Nyt me voitaisiin lähteä veistelemään siihen saunarunkoon niitä alimpia uusia korvaushirsiä, eli otetaan tosta vähän tommosia hiukan perinteisempiä veistotyökaluja matkaan. Sitten hirsivara löytyy, eli tämmöisen avulla kopioidaan edellisen hirren muoto seuraavaan hirteen. Niissä nyt kun on jo valmiiksi niitä vanhoja varauksia, niin katsoa, jos löytyisi semmoista, mitkä istuu sit suoraan toisensa päälle kutakuinkin, ettei tarvitsisi paljon veistellä. Ja ajattelin sillä lailla niin sanotusti eyeballata, eli silmämääräisesti katsoa, mistä kantaa ja kynällä merkkaa ja veistelee sitten kirveellä pois. Jos ne nyt ei lainkaan istu toisiinsa, niin voidaan sitten tätäkin käyttää, mutta veikkaan, että silleen nyt hirveästi tuu käyttöön. Ja tämmöisellä mallilla on vähän hankala saada semmoiseen vanhaan tummaan hirteen mitään näkyvää jälkeäkään, niin katsotaan, jos onnistuisi ihan kynällä sit silmämääräisesti merkkaus. Mutta joo, napataan tuosta nämä työkalut matkaan ja mennään katteleen, että mitä saadaan aikaiseksi. Ja mikään opetusvideo tämän ei ole tarkoitus olla, että katsotaan nyt, jos lähinnä saataisiin sitä saunaprokkista vähän vietyä eteenpäin. Ennen kuin nyt lähdetään niitä hirsiä roudaamaan, niin mennään vielä kerran kurkkaan se rakennuspaikka, että kaikki on siellä Jaa, mutta hetkinen, nyt ollaankin jo nykyhetkessä. Hypätäänpäs vähän ajassa taaksepäin. Nyt on hirsitaapelit avattu ja tuossa oli sitten ensimmäinen täysmittainen korvaushirsi, mistä aletaan veisteleen alas niitä, mitkä oli märäntynyt sen verran pahasti, ettei niissä saatu mitään, mutta napataanpa tuosta nyt tuonne alatontille. Meikäläinen on täällä nyt sitten jo vähän kuivakasannut tätä runkoa. Eli tämä osuus, mikä nähdään, on semmoista, mikä oli sitten riittävän tervettä. Tästä alaspäin siellä oli sitten jo semmoisia hirsiä, että pitää nyt kokonaan veistellä uusiksi. Tämä, mikä näkyy tässä, on 4. hirsivarvi. Ja tuolla on 3. hirsikehää. Niin tämän alle pitäisi tehdä nyt 3 uutta hirttä. 2 ainakin, katsotaan vähän sitä korkeutta sitten, tarviiko sinne tehdä vielä 3. Ja tonne pitäisi tehdä sitten vähintään 1 alle. Ja niihin sitten tein vähän koodauksia, mulla on täällä rakennuspiirustukset taskussa. Eli tuosta kun katsotaan, niin voidaan jo nähdä, että aivan selvästi on sama rakennus kyseessä. Se niin kuin aivan ei voi erehtyä, ettei kun olisi tämä kuvan rakennus tuossa nyt. Mutta täällä toisella puolella on vähän näitä koodauksia, eli no PC 1, 2 ja 3 on nämä tämän sivun pitkät hirret. Tuo PC3 on tuossa nyt seuraava tämän alle tuleva, niin sen alkuperäisen hirren vahvuus oli tuommoiset 200 milliä B-päädystä ja 190 milliä täältä C-päästä. Eli täältä, niin tämä äskeinen hirsi, mikä tuossa kannettiin tänne, niin se vastaisi kutakuinkin tuota. Niin siihen tarvitsisi lähteä nyt sitten vielä tekemään nuo nurkkasalvokset ja sitten katsoa, että ne istuu muuten toisiinsa nuo hirret. Pellavarivettä sitten vielä tilkkeeksi väliin, jos se ei ihan justiinsa tuu siitä. Mä oon merkannut tänne nyt nämä salvosten paikat. Tämä on tämän päälle tuleva hirsi. Niin voidaan katsoa, että miten ne istuu toisiinsa. Jos ei siinä nyt mitään hirveän isoja pykäliä ole tai rakoja, niin voidaan melkein mennä sillä, että pellavariveellä saadaan kyllä sitten tilkittyä kaikki semmoset. Tosiaan tämä tähän päälle. Nyt on merkissä. Tästä nyt kun tuonne nurkkaan täystää, niin tämä hirsien välinen sauma näyttää tosi hyvältä. Istuu siellä juuri rakoa näy. Mutta sitten kun tullaan tänne tätä B-C-nurkkaa kohti, niin täällä on vähän tuommoista pientä rakoa. Et noita voitaisiin saada vähän paremmin istumaan, kun veistellään varausta tuosta. Ei se toki nyt tämän kanssa niin tarkkaa ole. Pellavariveelläkin saa aika hyvin tilkittyä. Mutta koitetaan nyt
jos sitä vähän paremmin saataisiin istumaan. Ei se paljon veistoa vaadi. Mä luulen, että tosta jos vähän veistetään veksi tosta ylemmästä hirrestä. Se ei välttämättä näy kameraa yhtä hyvin, mutta se vähän kantaa tosta kohtaa, niin siitä pois. Semmonen pikku vinkki muuten vielä tähän alkuun, että mikäli haluatte työkalujen pysyvä pidempään kunnossa ja terävänä, niin älkää tehkö niin kuin minä ja käyttäkö lekaharkkoja suoraan tuossa hirsien alla, vaan tehkää joku puupuki tai lankunpätkää siihen väliin ainakin sitten, niin ei irtoa tuosta harkosta mitään ja sitten on jatkuvasti kirveet ja taltat tylsänä, kun siellä on kiveä ja hiekanjyviä tästä. No nyt alkaa menee toleransseihin. Tuossa hiukan veistelin täältä matkaltakin muualta pois, mutta sanoisin, että istuu ihan riittävän hyvin nyt. Täällä on sellainen pieni kolo tuossa kohtaa tässä alemmassa hirressä, niin ei sitä kannata lähteä turhaan nyt veistelemään sen takia sitten, että täytyy tilkitä vaan ja laittaa verkkoa sitten vielä varmistukseksi. Täältä sisäpuolelta näyttääkin sitten tältä, että on paljon tiiviimpi tuo hirsivaraus. Ja tuolla on nyt sitten tuo, missä se on? Tuossa tuo kolo taas, että annetaan sen olla. Kyllä sen kanssa pystytään elämään. Nyt sitten kopioidaan se päätyhirren pää tähän, eli siinä oli sitten tämmöset 125 milliä tällä puolen ja tässä sitten 115 milliä. Noin. Toiselle puolelle kopioidaan kanssa vastaavanlaisesti mitat. Sitten tosta voidaan piirtää nyt tuo oikeastaan tämäkin voidaan tästä. Eli tuolta otettiin tommonen 105 merkkiviivaa tuolla ja tällä puolella se oli tommonen 85. Sitten taas voidaan merkata. Tuon mukaan mennään. Tää voidaan oikeastaan tää koko hirsipätkästä täältä ylimääräiset veksi. Täällä on nyt sitten myös tässä päässä merkattuna tuo tämän pään mitat. Saadaan se sitten istutettua tuonne.
Siinäpä meillä olisi ensimmäinen korvaushirsi tehtynä. Se on vähän rujon näköinen vielä, mutta eiköhän se sitä sitten, kun rassaillaan vielä tämä runko ja tähän tulee ainakin muutamalle seinälle toi verhoilukin, että eipä se nyt mitään haittaa. Miltä se sitten tässä kohtaa näyttää. Nyt pitäisi sitten purkaa tuosta päältä nuot kaikki ylimääräiset veksi ja jatkaa siitä, että alkaa sovittelemaan sitten tämän nyt uuden hirren alle sitä seuraavaa. Nyt olisi sitten jo toinenkin uusittu hirsi tuolla alla. No siitä puuttuu vielä tuon alapuolelle salvokset ja varauksen veisto, mutta kuitenkin mallaukset jatkuu. Tän alle tulee sitten enää yksi hirsi. Se on sitten se alimmainen eli ensimmäinen hirsikierros. Tästä sitten vielä vähän kuvaa täältä saunan sisäpuolelta. Näissähän muuten nämä vuorottelee sitten sillä lailla, että on niin kuin latva, tyvi, latva. Kun se runko kapenee sinne latvaa kohden, niin tulee sitten, tai saadaan kompensoitua sitä eroa sillä, että nämä vuorottelee se tyvi ja latva. Tuossahan näkyy, että on aika lailla leveämpi tämä pää, niin tuossa on sitten tommonen hyvin kapea latva tässä päässä. No niin, se laittaa taas lumisadetta. Katsotaan mihin se tästä yltyy. Ei kai se nyt mitään ihan hirveätä talvea tässä meinaa tehdä. Ettei tarvi alkaa suojailemaan näitä hirsiä tässä. Onpahan ainakin kaikki nuo muut hirret suojattuna, ettei ihan kaikki ole elementtien armoilla. Parantelin tossa nyt kuitenkin vielä hiukan tämän hirren varausta. Nyt istuu vähän tiiviimmin. Tuo hörpötti jonkun verran tämä salvosten väli, niin nyt istuu jo paljon tiiviimmin. Ja kyllä tämä niin alkaa olla näihin puitteisiin tai tarpeisiin jo ihan riittävä sitten. Asuinrakennuksessa kannattaisikin tehdä sitten vähän tarkempaa työtä melkeinpä, mutta nyt on aika hyvä. Ei täydellinen, mutta sanotaanko, että riittävä. No näin sitä ollaan päästy jo ihan hyvään alkuun, että kyllä se siitä etenee. Tänne sitten vielä yksi pitkä täysmittainen hirsi ja samaten tolle puolelle, niin isoimmat veistot alkaa olemaan siinä. Ja sitten ehkä jotain lyhyempiä pätkiä, niin kuin tuolla seinällä se ikkunan alla oleva hirsi oli aika heikossa hapessa, niin ehkä tehdään se uusiksi. Ja samaten tälle seinälle, missä on tuo ovi, niin siinä oli vissiin yksi ainakin semmoinen vähän huonokuntoisempi lyhyt pätkä, niin varmaan pystytysvaiheessa uusitaan ne. Tämähän tosiaan tästä menee sitten vielä kasaan varastoon odottaa sitä, että saadaan perustukset valmiiksi ja sitten kun ne on tehty, niin alkaa se lopullinen kasaaminen ja siinä kohtaa voi sitten vähän vielä hieroa, jos on jotakin, että ei ihan täydellisesti istu. Eiköhän se sitten ala olemaan tältä erää tässä. Että kiitoksia taas oikein paljon kun viihdyit tämän videon parissa ja nähdään sitten seuraavalla kerralla.